Saisiko olla drinkkiala sissijuusto Iskender, joka sisältää sissijuustoa ja jogurttia? Olen myös pieraissut ja paskantanut siihen ja se saattaa sisältää spermaa pari senttilitraa. Vittu mitä paskaa, mutta voisin silti ottaa pienen maistiaisen, jos sallin, että herra baari Mikko, nimesi on Mikko Kähmi eikö olekin? Onko baarilaitteissa elektroniikkaa? Huomatkaa, että sissijuusto on kotoisin minun kullistani, niin kullistani. Mitä vittua te teette täällä, teidän pitäisi olla kotona panemassa minua gangbangilla. Siis nämä hienot herrat testasivat juuri uutta drinkkiäni. Haluaisitko sinäkin testata? Miehet, antakaapas joku arvosana tälle drinkille. Itse antaisin 5/5. Hyi vittu mitä paskaa, -6/5. Tää on hyvää 3,67/5. Kyllähän tämä paskasossi on ihan vitun hyvää, annan arvosanaksi 4,5/5. No saatanan homo, annas kun minäkin maistan. Maksan drinkin luonnossa persepanona tai gangbangina tai bukkakena.